Arvoisa yleisö, tervetuloa tänne Sonkijärven kirjastoon Kekkilin juhlaan. Meillä on pienimuotoinen juhlatilaisuus ensinnäkin sen takia, että kun viime vuonna Sonkijärven kunta täytti 100 vuotta, me päätimme, että Sonkijärven kunnasta tehdään historia, 100-vuotishistoria. Ja eilen tässä samassa paikassa oli tämän historiakirjan julkistamistilaisuus. Ja kun eletään tätä nykypäivää, niin heti kaupallinen puheenvuoro kirjaa on myytävissä tuossa eteisessä 35 euron kappale hintaan. Ja voin sanoa, että kannattaa ostaa ja lukea. Siinä on Sonkijärven elämää 100 vuodelta. Mutta tuli myös sitten niin ajatus siitä, että 60 vuotta sitten Sonkijärven Sonkalinnassa sen ajan pääministeri Ahti Karjalainen piti Kekkili-puheen, jossa hän toi julki sen, että Suomessa pitää koko maassa olla yhtäläiset edellytykset elämiselle ja yrittämiselle. Ja että pitää valtiovallankin toimia, että ne edellytykset koko maassa täyttyy. Ja siitä puheesta lähti itse asiassa liikkeelle kehitysalue. Lainsäädäntö perustettiin, Kerat, samoin korkeakouluverkostoa laajennettiin hyvin voimakkaasti ja alettiin panostamaan koko maahan. Siitä on 60 vuotta. No, tänä päivänä, kun olen lukenut sen ajan kirjoituksia ja tämän päivän kirjoituksia, paljon on muuttunut, mutta monet perusasiat, voisi sanoa ongelmat, ovat edelleen samat. Ja meillä tuli sitten ajatus, että järjestämme pienimuotoisen Kekkili-juhlan, jossa katsomme vähän, että niin, mitäs tänä päivänä. Ja meillä oli onni, että me saatiin tänne erinomaiset puhujat. Ja kun me tehtiin sitten tätä ohjelmaa, niin tässä laitettiin, että perinteitä, aluekehitystä ja yhteisöllisyyttä. Ja erityisesti haluan korostaa sitä yhteisöllisyyttä, mikä on eittämättä täällä voimavara. Avauksen tulee tekemään ministeri Seppo Kääriäinen, ja täällä toimitaan niin, että sen jälkeen, kun on esiinnytty, Petteri Herranen esiintyy sitten tässä Flygelin kanssa, ja sitten ohjelma menee tällä tavalla. Mutta teille kaikille tervetuloa lämpimästi tähän tilaisuuteen, ja Seppo Kääriäinen, ole hyvä. Hyvä Kekkili-juhlaväki, hyvät ystävät. Me olemme perusasioiden äärellä, kun olemme tässä juhlassa. Pyhänpäivänä on käyty ja käydään haudoilla, kynttilät syttyvät tietyillä ajatuksilla ja tietyillä muistoilla. Ja on Kekkili-päivä. Sato on tallella, kiitos on paikallaan sadosta ja katse on eteenpäin huomiseen ja tulevaan uuteen satokauteen.
Pari historiavälähdystä, joihin kunnanjohtaja tuossa jo lyhyesti viittasi. Tahvo Rönkkö oli kansanedustajana vuodesta 1948 vuoteen 1972 ja sitä pietiä ennen hän oli maatalous- ja asutusneuvojana Sonkärven ja Pohjois-Karjalan alueella 1935-1948. Olipa Tahvo myös ministerinä vajaan vuoden verran 1961-1962 välisenä aikana, jolloin myös Peltosalmen viljavarasto päätettiin perustaa. On kiertänyt näillä meidän alueillamme juttua siitä, kuinka Tahvo sitä tehtävänsä hoitaessaan huolehti ihmisten elämän edellytyksistä syrjäisempiä kyliä myöten. Ja hän muun muassa kuljetti säkeissä sijaan porsaita pitkospuita pitkin soitten yli kaukaisimpiin nurkkiin, jossa monessa muuten asuttiin siellä Korsussa, maakuopassa, kun parempaa ei tarjolla ollut. Tahvo vei sijaan porsaita, että saataisiin elämän edellytyksiä edes jollekin kantille. Oltiin perusasioiden äärellä heti sotien jälkeen ja ennen sotia. Ei tämä peruskysymysten äärellä olo, ei se ole hävinnyt mihinkään, vaikka maailma on muuttunut todella paljon. Toinen historiavälähdys on Ahti Karjalainen ja hänen puheensa todellakin 60 vuotta sitten täällä Sonkajärvellä 24. päivä marraskuuta Sonkalinnassa sivumennen sanoen, niin Karjalaistahan on tehty useampi kirja, joista paras oli tuossa äsken näkyvilläkin. Se on hänen tyttärensä Kukka-Maria Karjalaisen kirjoittama kirja. Kirjan nimi on Isä. Se on harvinaisen rehellinen kirja, vähän dramaattinenkin kirja, surullinen kirja, mutta kertoo tosiasiat niin kuin tytär sen ne asiat aikoinaan näki. Karjalainen oli silloin Suomen nuorimpia pääministereitä ehkä Risto Rytin jälkeen, nuori 40-vuotias pääministeri, joka tuli tänne pitämään Suomen tulevaisuutta merkittävästi muovanneen tulevaisuuspuheen, kehitysaluepoliittiseen puheen tai aluepoliittiseen puheen, miten sen haluaakaan sanoa. Tilanteessa, jossa maalta muutto oli iso valtavirta Suomessa, se vei nuorta väkeä täältä, näiltä alueilta, laajalta Suomesta, kohti pääkaupunkiseutua, mutta myös kohti Ruotsia. Karjalainen sanoi, se puhe muuten oli aika pitkälle Jouko Loikkasen kirjoittama puhe, mutta tietysti se oli Ahti Karjalaisen sävellys, mutta teksti oli kuitenkin Jouko Loikkasen kirjoittama. Joukostahan tuli sitten vuonna 1971 myös Keran uusi toimitusjohtaja, ensimmäinen toimitusjohtaja. Siinä puheessa oli muun muassa tällainen kiteytys: meillä ei ole varaa istua kädet ristissä katsomassa, miten yleisen hyvinvoinnin lisääntyessä ihmisten elämän edellytysten eroavuudet maan eri osien kesken yhä vain kasvavat. Tämä on 60 vuotta sitten sanottu, mutta tämä on totta tänäkin päivänä. Ei ole varaa istua kädet ristissä ja katsoa, mitä tapahtuu, semmoista, mikä ei oikein sovi tähän yhteiskunnan hyvään oloon. Kädet ristissä voi muuten istua, se on ihan hyvä asia, mutta jos se merkitsee toimettomuutta, niin se ei ole hyvä asia vakavien asioiden edessä. Karjalaisen puhe sai aikaan todellakin sen, että perustettiin komitea pohtimaan aluepolitiikan suuntaviivoja. Se komitea muuten kuului myös silloinen myöhemmin valtiovarainministeri, pääministeri ja presidentti Mauno Koivisto, joka jätti siihen mietintöön, kun se oli valmis, hän jätti siihen eriävän mielipiteen, mutta hän oli mukana kuitenkin siinä työssä, jossa hahmoteltiin Suomeen uutta kehitysaluepolitiikkaa. Lait syntyivät 60-luvun lopulla, ja Kera perustettiin vuonna 1971, Jouko meni sinne toimitusjohtajaksi, ja voi sanoa, että näiden lakien pohjalta Suomen aluepolitiikkaa hoidettiin ihan 90-luvulle saakka
Euroopan unioniin liittymiseen saakka erittäin merkittävillä myönteisillä tuloksilla, joista myös Sonkajärvi ja Ylä-Savo ovat saaneet ilman muuta nauttia. Se politiikan muutos oli selvä ja se myönteisesti heittyi kaikki tämä sitten Sonkajärven ja Ylä-Savon ja kaikkien näiden alueiden hyödyksi. Se oli valtiovalla harjoittamaa politiikkaa, se oli poliittisen tahdon varassa olevia järkeviä ratkaisuja. Oltiin elämän perusasioiden äärellä ja siinä onnistuttiin mielestäni paremmin kuin kohtalaisesti. Elettiin murrosaikaa. Sitä aikaa voisi nimittää myös tällaisella sloganilla työtä ja leipää kotiseudulta. Se hallitsi silloista aluepolitiikkaa. Nyt on nyt, vuonna 2023, muistelemme, mutta emme pidä muistotilaisuuksia aluepolitiikalle, mutta muistelemme keskustapolitiikkaa 60 vuoden takaa sen alkuaikoja. Nyt elämme maailmanjärjestyksen uudelleen muotoutumisen aikaa, joka muokkaa valtioiden peruslähtökohtia merkittävästi, mutta myös valtioiden sisällä, myös Suomen sisällä elämän edellytyksiä. Tässä mä viittaan lähinnä Venäjän hyökkäykseen Ukrainaan, jos tulee kohta kuluneeksi 2 vuotta, mutta myös tätä Lähi-idän Gaza-sotaa. Ja nämä yhteen pantuna jo merkitsevät sitä, että maailman järjestys on muuttumassa myös Suomea koskettavalla tavalla. Olemme perusasioiden äärellä. Suomi on omalta osaltaan jo tehnyt tämän maailman järjestyksen muutoksen lähestyessä ja koko ajan konkretisoituessa omalta osaltaan 2-3 päätöstä. Ensimmäisiä oli se, että Suomi yllättävän ketterästi ja yllättävän yksimielisesti päätti liittyä NATO-jäsenyyteen ja luopui näin ollen liittoutumattomuuden politiikasta ja puolueettomuuden politiikasta. Päätti hakea turvaa, ulkoista turvaa, turvaa itsenäisyydelleen ja päätöksentekovallolleen NATO-jäsenyyden kautta. Se työhän koko ajan jatkuu. Toisekseen maan asioiden hoitamisessa kriisikestävyys laajasti ymmärrettynä nousi aivan keskeiseen asemaan. Kriisikestävyys siis kaikenlaisia kriisejä varten, sekä sotaa varten että myös lievempiä kriisejä varten, joita maailma on pullollaan. Ajatellen koronaa, ajatellen ilmastonmuutoksia tai pienempiä meitä vaivaavia, meitä uhkaavia kriisitilanteita. Huoltovarmuus, jonka ytimessä on aina omavaraisuus, ruuan, energian ja veden osalta omavaraisuus, joita ilman elämästä ei tule kerta kaikkiaan mitään, ei täällä, ei tulisi mitään, ei täällä, eikä Helsingissäkään. Kekri liittyy jo tähän huoltovarmuuteen ja omavaraisuuteen erittäin läheisellä tavalla, kun me puhumme siitä, kuinka saamme ruuan riittämään ja kuinka saamme väkeä jatkossa tekemään niitä töitä, jotka elättävät Suomen kansaa, niistä lähtökohdista käsin elättävät Suomen kansaa. Tähän huoltovarmuuteen, kriisikestävyyteen, siihen tulee Suomi, niin minä uskon, hallituksesta riippumatta jatkossa kyllä keskittymään erittäinkin paljon. Siinä ei ole koskaan mikään valmista, vaan aina pitää miettiä joka päivä, mitä voisimme tehdä vielä paremmin, mitä on jäänyt miettimättä, joka pitäisi saada kuntoon, jos pahin iskee yhteiskuntaamme vastaan. Ja kolmas asia on sitten jo tämän juhlan, Kekri-juhlan teemaa. Ukrainan sota, Venäjän hyökkäys Ukrainaa vastaan sai aikaa muutoksia Suomen ja Venäjän suhteissa, Venäjän Suomen suhteessa, tavalla, jota kaikki me tiedämme. Suhteet ovat aika tavalla nollan kintturoissa. Ja eniten se iski, tämä suhteiden nollaantuminen, nimenomaan laajaan itäiseen Suomeen, johon tässä myös lasken Kaakkois-Suomen. Kaakon kulma, Itä-Suomi, mutta aika pohjoiseen saakka tämä itäinen alue. Voi sanoa, että pinta-alaltaan melkeinpä suurin osa Suomea. Se on merkinnyt todella paljon kielteisiä asioita ajatellen taloutta ja toimeentulon mahdollisuuksia, yrittämisen mahdollisuuksia. Ja se on aiheuttanut sen kysymyksen, että onko tässä mitään tehtävissä ja pitääkö tehdä jotakin, että Itä-Suomi voisi kehittyä jatkossa niin hyvin kuin kehittyy 60-luvulta eteenpäin 30-40 vuotta. Itä-Suomen vajoaminen, jos semmoista tapahtuisi, on myös turvallisuuspoliittinen kysymys, jonka kaikki jo tänä päivänä tunnustavat. Ja tässä kun me pohdimme, että Itä-Suomi-asiaa,
silloin me tulemme siihen karjalaisen puheen, 60 vuoden takaisen puheen, peruslähtökohtiin. Meillä ei ole varaa istua kädet ristissä katsomassa, kuinka Itä-Suomelle mahdollisesti on käymässä. Tarttee tehdä jotakin. Minusta on kohtuullista ajatella ja hyväntahtoisesti ja rakentavasti ajatella, että nykyinen pääministeri, kuten aikoinaan silloinen pääministeri, että ottaisi omiin käsiinsä tämän aluekehityksen tulevaisuuden ja myös Itä-Suomen tulevaisuuden. Minä uskon, että Petteri Orpolla on kyllä kykyä tämä tehdä. Ei siitä ole kysymys. Kysymys on vain siitä, onko tahtoa nähdä tämä Itä-Suomi tällaisena suurena kansallisena asiana, johon on lääkkeitä löydettävä, jotta Itä-Suomi kulkisi suurin piirtein samaa kehityksen kulkua, samaa kehityksen tasoa eteenpäin kuin koko muu Suomi, lähinnä pääkaupunkiseutu, Lounais-Suomi ja Länsi-Suomi. Tuo rannikoiden lähellä olevat maakunnat, ne pärjäävät kyllä näissäkin maailman oloissa. Tämä on kansallinen kysymys, tämä ei ole mikään perinteinen nokkapokka-asia idän ja lännen välillä, etelä- ja pohjoisen välillä. Tämä on kansallinen kysymys, joka koskettaa kaikkia suomalaisia erittäin läheisellä tavalla yli maakuntarajojen ja yli puoluerajojen. Minusta on perusteltua ajatella ja toivoa, että pääministeri ottaisi tämän Itä-Suomen kysymyksen todellakin omaan hoitoonsa, omaan valmisteluunsa, koska niitä lääkkeitä kyllä, mitä on tehtävissä, niin ne on kyllä kaikkien tiedossa suurin piirtein. Kysymys on vain siitä, että saadaanko ratkaisuja aikaan. Tämä ei ole todellakaan heitto mihinkään suuntaan, vaan tämä on vilpitön toivomus liikkeelle lähtemisestä. Tietenkin Suomi kokonaisuudessaan on sellaisessa tilanteessa, että nyt tarvitaan yhteishenkeä enemmän kuin pitkään aikojen toisen maailmansodan jälkeen. Nyt tarvitaan yhteishenkeä. Tämä Itä-Suomi-ohjelman nostaminen näkyville, niin se olisi osa tätä yhteishenkeä. Me olemme perusasioiden äärellä. Tänä kekrinä 2023, kun pitäisi miettiä sellaista kiteytystä tulevaisuuteen päin, jos se 60 vuotta sitten oli se, että työtä ja leipää kotiseudulta, niin 2023 se voisi olla työtä, turvaa ja toivoa kaikille suomalaisille. Kiitoksia. Kuulemme seuraavaksi akateemikko-säveltäjä Joonas Kokkosen Pielavesi-sarjasta pianolle sen toisen osan Nocturne. Säveltäjä oli vain 17-vuotias tehdessään tätä sarjaa. Ja sotajouluna 1939 hän omisti sen sarjan veljelleen Veijolle ja tämän vaimolle Esterille. Tämä Nocturne-osan innoittaja on Einari Vuorelan runo, joka alkaa sanoilla lehtimajain aika armas suvivirttä korvet soi. Toisena kappaleena esitän tässä Heino Kasken Yömeren rana. Thank you.
Pitäisikö se olla tuosta pikkasen alaspäin? Hyvä. Kiitos. Hyvä yleisö. Kiitos kutsusta puhumaan tänne Sonkajärven Kekri-juhlaan. Mä olen Taina Laitinen. Työskentelen taideasiantuntijana Taiteen edistämiskeskuksella valtakunnallisissa kuntien kulttuuritoiminnan asiantuntijapalveluissa. Ja tartuin tuossa tuohon työ, turva ja toivo, niin ehkä tämä kulttuuri nyt edustaa erityisesti tätä toivoa, mutta toivon, että myös yhä enenevässä määrin myös työtä ja sitä kautta turvaa. Asiantuntijoina me tuetaan kuntia kulttuuritoimen järjestämisessä, ylipäätään kulttuuripalveluiden saatavuuden, yhdenvertaisen saatavuuden järjestämisessä ympäri Suomea. Mutta toinen kysymys meillä on myös se, että miten ammattilaisia löytyy alueelta, onko taiteilijoita, onko ammattitaitoa ja minkälaisia yhteistyörakenteita ja verkostoja löytyy. Mä oon työni puolesta myös maakunnan yhteistyöryhmässä taide- ja kulttuurialan edustajana, ja siellähän paljon keskustellaan työvoiman saatavuudesta, elinvoimasta alueella ja myös työn jatkuvuudesta ja pysyvyydestä. Vuonna 2019 uudistuneessa laissa kuntien kulttuuritoiminnasta kulttuurin alueellinen merkitys nostettiin entistäkin vahvemmin esiin. Ja siellä ihan ensimmäisenä mainitaan palvelujen yhdenvertainen saatavuus joka puolella Suomea. Ja sen lain, vaikka se ei ole tämmöinen niin kuin sitova laki, niin sen selkeästi näkee, että sen vaikutus alueelliseen ohjelmapolitiikkaan on huomattavissa. Vielä vuonna 2017, kun työskentelin Taikella, niin me huomattiin, että Pohjois-Savon maakuntaohjelmassa ei juurikaan puhuta kulttuurista. Ohjelmat on muutenkin ollut tämmöisiä niin kovien toimialojen ohjelmia. Mietitään, miten saadaan rahoitusta alueen, niin kuin rahoitusta liiketoimintaa. Mutta sitten taas kulttuuripalvelut edustaa nimenomaan sitä peruspalvelupuolta. Jotta saadaan työvoimaa, pitää olla myös niitä palveluja, jotka saavat ihmiset pysymään alueella. Nyt viimeisimmässä Pohjois-Savon maakuntaohjelmassa 2025 kulttuuri nähdään maakunnan hyvinvoinnin lisääjänä. Kulttuuri- ja taidetoiminta vahvistaa Pohjois-Savon myönteistä imagoa, viihtyvyyttä, veto- ja pitovoimaa. Ja kyllä kulttuuri liitetään myös huoltovarmuuteen ja henkiseen resilienssiin. Mäkin voin nykyään sanoa, että mä Pohjois-Savosta syntyisin, mutta silloin kun synnyin, niin olin vielä Etelä-Savosta. Eli olen tuolta Joroisista, tuolta niin kuin tuota maakunnan etelärajalta. Ja olen työskennellyt Pohjois-Savossa vuodesta 2006 ja ylipäätään siis toimialalla, apua montako vuotta tässä tulee, yli 20 vuotta. Ja hyvin, hyvin erilaisissa tehtävissä. Tapahtumatyöntekijästä nykyiseen sitten Taikeen, joka siis on valtion virasto. Ensimmäinen työni oli Joroisissa musiikkipäivillä letunpaistajana Pöyhölän pihakonsertissa. Siellä oli valtakunnan tason taiteilijat esiintymässä ja sitten siellä kulki kanat, lampaat ja hevoset pihalla. Ja sinne tuli koko kylä ja sinne mentiin niin lettuja paistamaan kotitalousnaisten piste. Sitten ensimmäinen palkkatyökin oli Joroisissa musiikkipäivien toimistosihteerinä ja toiminnanjohtajana. Kuulin juuri kutupäivillä viime viikolla, kolme viikkoa sitten, Jyväskylässä, eli kuntien kulttuuritoiminnan neuvottelupäivillä, tutkija Riie Heikkilän puheenvuoron osallisuudesta. Suurin omaan harrastamiseen ja kulttuurin kokemiseen vaikuttava tekijä onkin mahdollisuus kokea ja harrastaa taidetta ja kulttuuria jo lapsena. Jokaisesta toki ei tule alan työntekijää, niin kuin minusta tuli sieltä pannun äärestä, mutta pohja luodaan jo lapsuudessa. Miten, osataanko käydä teatterissa,
käydäänkö kirjastossa, miten kulttuuripalvelut on, soitetaanko, onko ollut, niin käydäänkö konserteissa säännöllisesti ja miten kulttuuriin ylipäätään suhtaudutaan. Mitä tämä tarkoittaa kunnallisten kulttuuripalvelujen ja pienten kuntien näkökulmasta? Tarkoittaako se jotain? Pitääkö siihen reagoida? Kulttuuri kuuluu kaikille, kuten viime vuonna valmistuneessa Pohjois-Savon kulttuuristrategiassa sanotaan. Mutta tästä näkökulmasta erityisen tärkeää se on lapsille ja lasten kokemusmaailmalle. Aikuisena taiteesta ja kulttuurista voi saada työn, tai se jatkuu rakkaana harrastuksena, tasapainona arkeen, yhteisön liimana ja myös yhteisön rakentajana. Kun aloitin Taikessa taiteen edistämiskeskuksessa 2014, me alettiin neuvoa toimijoita, että miten rahoitusta haetaan. Me puhuttiin rahoitusosaamisesta. Ja sitten jossain vaiheessa alettiin miettiä sitä, että miten sitä ylipäätään on saatavana. Kuten mainitsin, maakuntaohjelmatasolla 2017 kulttuuri ei vielä erityisesti ollut esillä, eikä hankkeita alalla silloin ollut. Poikkeuksena oli Ylä-Savo. Äsken katsottiin tuosta, yritettiin vielä etsiä, että milloin on valmistunut ensimmäinen Ylä-Savon kulttuuristrategia. Ja kiivaan googlauksen lopputuloksena löysin Jaana Luttisen väitöksen vuodelta 1997. Jaana Luttinen on ollut tekemässä Ylä-Savon kulttuuritoiminnan kehittämissuunnitelmaa vuosina 1990-1991. Ja Ylä-Savossa on ollut arvokasta yhteistyötä Ylä-Savon kulttuurivastaavien kesken, ja täällä on saatu rahoitusta suoraan ministeriöstä. Ja muualla Pohjois-Savossa on sitä kovasti kateellisena katsottu, että yläsavolaiset osaa tehdä nimenomaan yhdessä. Ja juuri tällä viikolla olin kuulemassa, kun Etelä-Karjalan kulttuurivastaavien verkostolle esiteltiin, miten Ylä-Savossa tehdään yhteistyötä. Kiuruvelta Heidi Huhtilainen oli tästä yhteistyöverkoston hyödyistä kertomassa. Muistaakseni yhteistä rahoitusta oli saatu verkoston nyt tämän viimeisen 10 vuoden aikana niin 200 000 ainakin 7 eri hankkeeseen. Tällä hetkellä voimassa oleva Ylä-Savon kulttuuristrategia visioi, että vuonna 2025 yläsavolainen kulttuuri on elinvoimaista, ennakkoluulotonta ja osaavaa. Alueen kulttuuritoimijat ovat verkostoituneita, tuottavat mielenkiintoista kulttuuria yhdessä. Ylä-Savosta välittyy asukkaille ja kävijöille vireä ja kiinnostava kuva kulttuurin kautta. Yhdessä tehty ja koettu kulttuuri kokoaa, innostaa ja inspiroi. Siellä sanotaan, että kulttuuri on lähellä. Se luo yhteisöllisyyttä ja vuoropuhelua, tuo kohtaamisen paikkoja ja kiinnittää kotiseutuun. Hyvin tärkeä osa kulttuuripalveluja on kulttuuriperinnön ylläpitäminen ja myös elävä kulttuuriperintö. Kulttuuri ei jätä ulkopuolelle. Se luo osallistumisen mahdollisuuksia. Ja itse asiassa kulttuurin tekemisen ja kokemisen on tutkittu EU-tason tutkimuksissa lisäämään myös yhteiskunnallista aktiivisuutta. Ne henkilöt, jotka hyödyntävät kulttuuripalveluja, käyvät teatterissa, konserteissa, museoissa, he ovat myös aktiivisempia osallistujia yhteiskunnalliseen keskusteluun. Nyt on hyvä kysymys, että kumpi on ensin, kumpi tulee ensin. Onko se yhteiskunnallinen aktiivisuus vai se, että on ollut niin kulttuurista kiinnostunut jo alun perinkin. Ja kulttuuri luo mahdollisuuksia. Elinkeinona, harrastuksena, matkailusisältönä. Tällä hetkellä Pohjois-Savossa on luovien alojen kehittämisohjelma, joka onnistuttiin tekemään maakunnallisella rakennerahastorahoituksella EAKR:llä. Se valmistui 2021. Se oli helpoin
tapa lähteä puhumaan siitä, että taiteella ja kulttuurilla on merkitystä. Kun puhutaan nimenomaan luovien alojen yrittäjyydestä. Viime vuonna valmistui sitten niin kulttuuristrategia Pohjois-Savolle puolestaan kuntien kulttuuritoimien näkökulmasta, peruspalvelun näkökulmasta. Ja nyt rahoituksellekin tärkeät maininnat on maakuntaohjelmassa. Silti toivon, että yhä enemmän ja enemmän huomattaisiin se mahdollisuus. Kun on tutkittu tapahtumia, teattereita, konsertteja, ne tuovat taloudellista hyötyä alueelle yllättävän paljon näkyvyyttä, imagovaikutuksia. Esimerkiksi Pestuumarkkinat Rautalammilla, joka on ilmaistapahtuma. Sen aluetaloudelliset vaikutukset nousevat lähelle 1 000 000 euroa joka vuosi. Ja siellä ei kukaan maksa pääsylippuja mistään. Siinä, missä se menee, se tuetaanko elinkeinotoimintaa vai tuetaanko peruspalvelua, syntyykö yrittäjyys ja taloudellinen vaikutus sitten, kun on yritys ja pyörii isot eurot, vai syntyykö se jo siitä, että tehdään omaa taiteellista työtä. Niin tämä on semmoinen keskustelu, mitä käydään tällä hetkellä niin TEMin ja OKM:kin välillä, että missä vaiheessa yleishyödyllinen peruspalvelu muuttuu taloudellisesti merkittäväksi ja aluetaloudellisesti merkittäväksi. Ja mainitsinkin tuossa Ylä-Savon yhteistyöstä, siellä on yksi tämmöinen strategian niin kuin viimeisin tärkein nosto on se, että yhteistyön voima, kulttuuria tehdään yhdessä. Hyvin samantyyppisiä sisältöjä nousee myös Pohjois-Savon kulttuuristrategiasta. En lähde sitä sen takia toistamaan. Mutta miten tämä kaikki menisi käytäntöön niin Sonkajärvellä kuin Itä-Suomessakin? Mitä kunnassa voidaan tehdä palvelujen saatavuuden parantamiseksi, että se pysyy siellä kunnan budjeteissa eikä lähde tippumaan sieltä ensimmäisenä pois? Näin ei Sonkajärvellä ole käynyt, mutta monessa muussa kunnassa voi näin käydä. Kulttuurin painoarvo kunnan palveluissa on noussut erityisesti hyvinvointialueiden toiminnan käynnistyttyä. Kuntaliiton taloudenjohtaja Sanna Lehtonen arvioi, että 6% kuntien taloudesta muodostuu kulttuuripalveluista tällä hetkellä. Mä nostasin muutamia tekijöitä esille. Asukkaiden osallisuus on erittäin tärkeää ja myös tämmöinen yhteistyö myös eri järjestöjen välillä, eri toimijoiden välillä. Mitä pienempi kunta, niin sitä enemmän aktiiviset kuntalaiset osallistuu kaikkeen. He on liikuntajärjestöissä mukana, täällä järjestämässä Eukon kantoa, Martta-järjestössä, kulttuuripuolella, eläkejärjestössä, hengitysliiton paikallisosastossa ja niin edespäin. Mitä ne asukkaiden verkostot on? Siis järjestöverkostot, että teidän asukkaiden verkostot. Missä te kohtaatte tekijänä, talkoolaisena, kesäteatterissa esiintyjänä, rakentajana, kahvinkeittäjänä, letunpaistajana? Vai onko se osallistuminen ja tähän yhteiseen osallistuminen? Se voi olla myös rahoittamista, tukemista, liikenteen ohjaamista, järjestyksen valvojahommia. Maakunnalliset ja alueelliset verkostot tukevat ammattilaisten työtä ja sitä kautta pystyy hakemaan paremmin rahoituksia maakuntatasolta, liideristä, mutta niihin myös sitten ulkopuolelta tulevien ammattilaisten on helpompi kiinnittyä. Taiteen edistämiskeskus ja KUPORE, kulttuuripolitiikan tutkimussäätiö, teki tämmöisen taideparometrin valmistui vuonna 2021. Ja siinä kysyttiin taiteilijoilta heidän toivomuksiaan kuntayhteistyölle ja sitten taas toisaalta kunnilta, että mitä he toivoisivat sitten taas taiteilijoilta. Mä nostin tähän joitain tämmöisiä niin kuin taiteilijatulokulmasta sanottua. Yksi on tietysti mahdollisuus saada rahoitusta, mutta toisaalta kohtuulliset elinkustannukset,
aktiivinen kulttuuritaide-elämä, kohtuuhintaiset tilat, työskentelyrauha. Monella pienellä paikkakunnalla kohtuulliset elinkustannukset, kohtuuhintaiset tilat ja työskentelyrauha voisivat olla sellaisia vetovoimatekijöitä, mitkä toisivat myös alueen ammattilaisia alueelle. Kunnissa on tehty esimerkiksi erilaisia kuntataiteilijakokeiluja, joissa taiteilijat työllistyvät, tekevät töitä kuntalaisten kanssa. Monilla tämmöisillä niin kuin maaseutumaisilla alueilla on vähän ongelmana se, että omia taiteilijoita ei välttämättä ole. Alueella ei asuta. Yksi vaihtoehto ja yksi mahdollisuus on taiteilijaresidenssitoiminta, jolloin tarjotaan työtilaa, majoitustilaa ja sitä kautta saadaan sitten sisältöjä. Ja tämmöisiä kehittämissuuntia voisi lähteä täälläkin miettimään. Mä sanoisin tässä vaiheessa kuitenkin, mä rupean niin vähän vetämään yhteen tätä, että mitä syötyä siitä että kulttuurista ja taiteesta nyt voisikaan olla. Kunnissa puhutaan hyvinvoinnista, elinkeinosta, mielen kestävyydestä, resilienssistä. Kuntapolitiikassa ja aluepolitiikassa varmasti tärkeää olisi, että arvostus toimialalle vähitellen lähtisi nousemaan tai muistettaisiin se merkitys, että mikä siellä on niin lapsille, nuorille, ikääntyneille kuin työikäisillekin, että peruspalveluja ja myös kulttuuria ja taidetta on saatavana. Mikä kunnan rooli voisi olla? Monet toimijat on sen verran pieniä, että he ei pysty yksin hakemaan riittävän isoja rahoituksia. Kunnan rooli voi olla muskelit, eli lähteä hankkeistamaan, lähteä hakemaan yhteistyössä esimerkiksi muiden kuntien tai toimijoiden kanssa, muiden toimialojen kanssa. Ylä-Savossa näissä hankkeissa, mitä on paljon haettu alueelle, niin siellä on vielä hakija vaihtunut. Kunta voi olla mahdollista ja tarjota tiloja, työmahdollisuuksia, innostajia, toimijoiden yhteenkokoja, vuoropuhelun lisääjä. Jotta kulttuurille ja taiteella voidaan luoda sitä elinvoimaa alueelle, pitovoimaa, kiinnittää tekijöitä alueelle ja houkutella tänne uusia työntekijöitä, uusia asujia, uusia perheitä ja luoda jatkuvuutta kunnan historialle, joka juuri on saatu kirjoihin ja kansiin. Kiitos. No, puhutaan sitten mikrofoniin. Nämä kaksi seuraavaa kappaletta tuskin tarvitsevat paljon esittelyä. Ne ovat molempien säveltäjiensä ehdottomia hittiteoksia. Ensimmäinen niistä on Saan Sibeliuksen Kansallissäveltäjämme 6 Puusarjasta. Puusarjaahan on pidetty eräänä hienovaraisimpana esimerkkinä säveltäjän panteistisesta tuntemiskyvystä. Sibeliukselle puut todella puhuivat. Toinen kappale on sitten 70-80-luvun taitteissa. Oli sellainen televisiosarja Myrskyluodon Maija ja sen sävelsi siihen sen tunnarin Lasse Mortensson. Thank you.
No niin, hyvää päivää myös minun puolesta, hyvää juhlayleisö, Kekri-juhlayleisö. On hienoa olla täällä Sonkajärvellä teidän kanssa ja tosi mahtavaa, että täällä on niin paljon minulle tuttuja ihmisiä, joita olen nähnyt monessa muussa yhteydessä. Niin erittäin paljon kiitoksia, että mä olen tänne saanut tulla. Ja ensinnäkin haluan todeta sen, että kun kunnanjohtaja otti minun yhteyttä tässä muutama viikko sitten tämän juhlan tiimoilta, hän toi esille tämän jo tässä ministeri Seppo Kääriäisen esille nostaman ahtikarjalaisen Sonkajärven puheen, joka todellakin pidettiin 60 vuotta sitten marraskuun 24. päivä täällä. Ja mä en ollut lukenut sitä puhetta aikaisemmin, mutta totta vieköön täytyy sanoa, että se oli loistava puhe ja todellakin tämmöinen niin kuin lähtölaukaus suomalaiselle aluepolitiikalle. Tässä jo ministeri tohtori Seppo kertoi siitä, että kun Ahti Karjalainen oli pääministerinä täällä, niin hän todellakin oli siihen asti sen itsenäisen Suomen nuorin pääministeri, vasta 40 vuotta silloin täyttänyt, ja hänellä oli täällä 10 liuskainen mahtava puheenvuoro, ja mä mietin, että voisinkohan minä sen jostain saada, ja kunnanjohtaja sanoi, että hänellä on se pieni pätkä, jonka minä olen myös nähnyt, mutta sitten pientä metsästystä harjoitin ja sain sen sitten tuolta keskusta- ja maaseudun arkistosta kaivettua esille. Ja puhe teki kyllä minun vaikutuksen. Voin sanoa sen, että siinä ei ollut ylisanoja, korusanoja, mutta aatetta ja näkemystä ja asiaa aivan valtavalla voimalla. Ja tämän puheen myötä vähän muutenkin sitten tein pientä tämmöistä taustaselvittelytyötä, ja se oli minulle kyllä oikeastaan tarpeellista, että vaikka minullakin on jonkun verran parlamentaarisia vuosia takana, niin minä en ole kuitenkaan ollut poliittinen päättäjä silloin 60-luvulla, enkä seurannut tätä aluepolitiikan niin kuin pitkää linjaa, mitä tässä on viime vuosikymmenellä tapahtunut. Mutta löysin, tuolta internetin syövereistähän nykyään löytyy paljon aineistoa, ja löysin muun muassa tämmöisen Sampsa Konosen tekemän pro-gradu-työn sieltä vuodelta 2020, jossa aika hienosti hän kuvaili sitä, että miten aluepolitiikka on muuttunut. Sitra oli tehnyt selvityksiä ja varmaan tutkimustyötä on paljon tehty, mutta tämä ei ole aivan helppo aihepiiri kaiken kaikkiaan, koska tässä muutostakin on 60 vuoden aikana paljon tapahtunut. Mutta Ahti Karjalainen oli täällä, niin hän todellakin puhui kehitysalueista. Siihen aikaan puhuttiin kehitysalueista. Termit kuuluivat näin. Ja hän luonnehti kehitysalueen tunnusmerkkejä muun muassa siten, että keskimääräistä alhaisempi teollisuusaste, vähäisempi väestön tulotaso ja väkiluvun keskimääräistä hitaampi kasvu jo käynnistyneen muuttoliikkeen seurauksena. Eli kun elettiin 60-luvun alkua, niin se oli todellakin niin, että muuttoliike oli jo lähtenyt liikkeelle. Karjalainen käytti myös maakunnista, meille nykyisin sanomme maakunnista, niin käytti termiä talousalue. Pohjois-Savon talousalue, Pohjois-Karjalan talousalue ja niin päin pois. Puheessaan Karjalainen, joka tässä ministeri Sepon puheenvuorossa tuli esille, että taisi olla kyllä Loikkasen kirjoittama, mutta puhe sisälsi erittäin paljon tietämystä siitä, että miten monissa muissa maissa on käytetty aluepoliittisia keinoja. Puheessa tuli esille, että sekä Italia, Englanti, Pohjoismaista, Tanska, Ruotsi, Norja oli jo ottanut omia aluepoliittisia välineitään käyttöön, ja se tarkoitti muun muassa verohuojennuksia teollisuudelle, logistiikkakustannusten alennuksia ja investointeja helpottavia rahoitusratkaisuja. Eli voi sanoa, että pääministeri Karjalainen ymmärsi erittäin hyvin, minkälaisessa murrosvaiheessa Suomi oli jo silloin 60 vuotta sitten. Ja sitten minä lainaan Karjalaista, ja minusta se on jännä, koska minä voin sanoa, että tuo Sepo ja minun ajatukset kulkee aika tavalla samaan sorttiin, että löysin tämän saman lainauksen, joka minua myös kosketti. Eli tämän näin, että meillä ei kerta kaikkiaan ole varaa istua kädet ristissä katsomassa, miten yleisen hyvinvoinnin lisääntyessä ihmisten elämän edellytysten eroavuudet maan eri osien kesken yhä vain kasvavat. Tällaista antaa mennä kehitystä ei voida puolustaa taloudelliselta, sosiaaliselta eikä sivistykselliseltä kannalta. Ja tässähän se on kiteytetty tämä ajan kuva silloin. Karjalainen halusi vahvistaa alueiden elinvoimaa ja niiden elinkeinorakennetta.
Hän tarjosi ratkaisuksi kehitysalueiden teollisuuden ja muun yritystoiminnan vahvistamista. Hän ei kuitenkaan tyytynyt vain maalaamaan kuvaa ongelmista ja kertomaan tavoitteista. Täällä hän esitti, että valtiovallan on asetettava erillinen neuvosto tai komitea tekemään tätä erityissuunnitelmaa kehitysalueiden elinkeinojen monipuolistamiseksi. Ja tosiaankaan karjalaisen puhe ei jäänyt tuuleen huuteluksi, näin voi sanoa. Pian sen jälkeen asetettiin komitea, joka valmisteli aluepoliittista lainsäädäntöä, ja ne astuivat voimaan jo 1966. Ja kuten myös Seppo tässä edellä kertoi, niin se tarkoitti sitä, että kun karjalainen oli seuraavan kerran toistamiseen pääministerinä 70-luvun alussa, niin silloin alkoi kehitysaluerahaston toiminta Kuopiossa, pääpaikka Kuopiossa, meille tuttavallisesti Kera. Sen verran minullakin on jo ikää, että minulle kyllä Kera oli jo tuttu käsite. Ja täällä on myös äitinikin paikalla, ja äitikin sanoi, että hän kyllä muistaa, että Kera toi paljon hyvää. Ja me täällä Itä-Suomessa ajattelimme niin, että se on erittäin tärkeää, että se pääpaikka on täällä meillä Kuopiossa. Ja sitten minä voin sanoa sen, että kun ministeri Kääriäinen on täällä, niin onhan hän myös tohtori Kääriäinen, niin kuin me kaikki tiedämme. Ja Seppo on luonnehtunut Ahti Karjalaista suomalaisen aluepolitiikan perustajaksi. Ja mä itse ajattelen sillä tavalla, että jos karjalainen oli suomalaisen aluepolitiikan perustaja, niin toinen tohtori, valtioneuvos Johannes Virolainen, oli yliopistolaitoksen, hajautetun yliopistolaitoksen perustaja. Ilman Virolaisen aktiivista toimintaa, niin täällä ei olisi Kuopiossa ja Joensuussa 1960-luvun lopulla ollut yliopistollista toimintaa. Ja mä itse tietysti olen ollut mukana jo, kun tuli Itä-Suomen yliopisto, ja mä ajattelen, että vaikka sitäkin vähän pelättiin, että mitä se tarkoittaa Kuopio ja Joensuun kannalta, niin tässä maailman ajassa, kun on niin kovaa kilpailu tiedemaailman resursseista, niin on tärkeää, että meillä on Itä-Suomen yliopisto. Itse asiassa Johannes Virolainen ajatteli Itä-Suomen yliopistoa niin, että olisi ollut vielä aikanaan se Lappeenrantakin, että olisi muodostettu yksi yhteinen jo silloin, mutta se ei käynyt. Ja nyt taas sitten Lappeenranta ei halunnut tulla tähän Kuopio-Joensuu-akseliin mukaan. Mutta yhtä kaikki minusta on tärkeää, että meillä on hajautettu korkeakoululaitos ja me pystytään tarjoamaan joka puolella korkean tason opetusta. Arvoisat kuulijat, tosiaankin tein vähän tätä pientä selvittelytyötä sieltä 60 vuotta ja tänne päivään ja muutamia havaintoja ja kysymyksiä tässä sitten esitän. Ensinnäkin aluepolitiikan toimintaympäristöstä. Mä sanoisin näin, että ennen oli yksinkertaisempaa, nyt on monimutkaisempaa. Ennen, tarkoitan 70-luvulla, 80-luvulla, Suomi oli vielä suljettu talous, idänkaupalla oli suuri merkitys, hallituksella ja presidentillä oli paljon kansallista valtaa ja vaikutusvaltaa ja myös aluepolitiikassa. Aluepolitiikka oli myös tuolloin enemmän valtiovetoista. Valtiohallinnossa keskeinen rooli aluepolitiikassa oli tuolloin valtioneuvoston kanslian suunnitteluosastolla, eli pääministerin kanslian suunnitteluosastolla, sisäministeriön aluekehitysosastolla sekä lääninhallituksella maaherroinen. Ja minä arvelen, että täällä on myös ollut Pohjois-Savossa vahvoja maaherroja, mutta kun minä tulen tuolta Joensuusta nykyään, enkä täältä, niin voin sanoa, että teillekin varmasti on Esa Timosen nimi tuttu. Esa oli aivan valtavan kehittäjä siinä, että Pohjois-Karjala pääsi, oli uusi lääni, oli irtautunut tästä Savosta, niin pääsi kehittämään ja oli luottoihminen Urho Kekkoselle ja niin päin pois. No tänä päivänä TEM, eli työ- ja elinkeinoministeriö, on se sateenvarjo, joka sitten ohjaa muiden ministeriöiden ja alueellisten toimijoiden, ELY-keskukset, maakuntien liitot, kunnat, aluekehityksen kysymyksiä. Ja meidän tietysti pitää niin kuin miettiä, että onko tämä hallinnollinen ratkaisu ollut ihan kaikissa paras. Minä en osaa siihen ottaa kantaa, minulla ei ole riittävää tuntemusta, mutta tätä pohdin, kun tätä puhetta tein. No 1990-luvulta lähtien Suomen toimintaympäristö ja sen myötä myös aluepolitiikan vastuujaot muuttuivat olennaisesti. Suomessa alettiin tehdä ohjelmaperusteista aluepolitiikkaa, EU:n myötä yritykselle aukesivat sisämarkkinat, tuli rakennerahastot rahoineen ja hankebyrokratioineen. Ja kun mä näen tuolla
Huttusen Jussikin, niin hankebyrokratia, niin kyllä me kaikki tiedetään, jotka ollaan toimittu maakuntien liitoissa, että mitähän se oikein tarkoittaa. Ja EU:n myötä tuli myös paljon kansallista velvoittavaa lainsäädäntöä aika monessa asiassa. Meistä moni, oltiinpa kuntatasolla, maakuntatasolla tai valtiovallan edustajina, eduskunnassa, ministereinä, niin tiedetään, että ei voida tehdä. Kyllä se sanoo, EU sanoo, minkälaiset arvoverokannat Suomessa saa olla, että 3 saa olla ja niin päin pois. Että aika tarkkaa ohjeistusta sieltä tulee. No, hyvä asia oli se, että 1990-luvun alkupuolella alueista tuli kehittämisen tekijöitä, kun maakunnille annettiin lainsäädännöllä alueiden kehittämistehtävä. Valtio halusi kuitenkin olla tiukka sondeeraaja maakuntien ja EU:n välissä perustuen siihen, että valtiovalta vastaa kansallisen rahoituksen tasosta alueille ja valmistelee tietenkin Suomen kansalliset tavoitteet unioniin päin. No, entä sitten kansalaisten asenteet aluepolitiikkaan? Fakta on, että ihan tuoreidenkin mielipidetiedustelujen mukaan viime vuosina ihmiset on laajasti sanonut, 2/3 mielipidetiedusteluihin osallistuneista, että on aivan oikein, että valtiovalta käyttää erilaisia toimenpiteitä ja verovaroja taantuvien alueiden kehittämiseen. Tämä on niin sanottu gallupien tulos kaiken kaikkiaan. Mutta tästä huolimatta minun on pakko kysyä, että olemmeko me menettämässä, kadottamassa käsityksen siitä, että alueiden elinvoiman vahvistaminen koituu koko Suomen hyväksi, lisää hyvinvointia ja tukee kansallista kansakunnan yhtenäisyyttä. Huomaan, että eduskunnassa, niin kuin laajemminkin julkisessa keskustelussa, näkyy tuon tuosta puheenvuoroja, joissa painotetaan eteläisen ja läntisen Suomen tärkeyttä Suomen menestyksen kannalta. Tämä kuvastaa mielestäni rajoittunutta ajattelua ja ei nähdä sitä yhteistä hyvää. Ja laitetaan alueita vastakkain sen sijaan, että haettaisiin tätä kokonaisuuden yhteistä hyvää. Mielessäni on tietysti erityisesti Itä-Suomi. Seppo jo tämän toi omassa puheenvuorossaan esille. Haluan todeta sen itsekin pitkäaikaisena itäsuomalaisena päättäjänä, että en ole voinut olla huomaamatta sitä, miten meillä eri vaaleissa äänestysprosentit on tosi alhaisia. Ja se on äärimmäisen vakava kysymys. On selvä asia, että täällä alueittain on semmoisia hädin tuskin 50% kunnallisvaaleissa, 40%, ja sitten verrataan niitä hyvää tuloisten kaupungin osien alueisiin, että tällä on iso merkitys kaiken kaikkiaan. Mä itse sitä pohdin, että itäsuomalainen, joka ei lähde äänestämään, niin ajattelee usein, että onko siellä minun äänelläni minkäänlaista merkitystä. Ja tässä tullaan kysymykseen luottamuksesta. Mä itse ajattelen niin, että aito ja kestävä luottamus, se syntyy vain tekojen, ei pelkästään sanojen kautta. Itä-Suomen heikentynyt tilanne on ollut päättäjien huomion kohteena jo kyllä paljon ennen Venäjän hyökkäyssotaa Ukrainaan. Jo aikanaan pääministeri Lipponen teetti toimenpidelistauksia Itä-Suomen osalta. Niitä oli kymmenittäin, olisiko ollut 50 ehdotusta. Siellä oli muun muassa, joka on jäänyt mieleen minulle, yrityksille vapaa poisto-oikeus. No, ei sitä ole näkynyt, ei vieläkään. Tuoreempana tiedämme, että edellinen hallitus loppuvaiheessaan, Marinin hallitus, teetti tämmöisen Itä-Suomen visiotyöryhmän. Ja nyt me odotamme täällä jo, Seppo viittasi pääministeriin, niin totta kai me odotamme, että hallitus, joka nyt aloitti tässä kesällä, niin pystyisi laittamaan niin kuin toimeksi niitä asioita, mitä Itä-Suomen osalta on selvitetty. Mutta näiden eri selvitysten ja visioiden puute on toimeenpano, ja erityisesti sen toimeenpanon puute. Ja kyse on jälleen sanoista ja teoista, siis luottamuksesta. Toimenpidelistauksilla me emme tee mitään, ellei ne johda poliittisiin johtopäätöksiin, linjauksiin ja myös rahoituspäätöksiin. Hyvät kuulijat, Venäjän hyökkäyssodan myötä Suomen turvallisuuspoliittinen asema on muuttunut radikaalisti. Vieressämme on arvaamaton Venäjä ja emme tiedä, millaisia kehityskulkuja Venäjällä tullaan näkemään. Meidän on viisasta varautua. Tärkeä osa varautumista ja oman turvallisuutemme vahvistamista oli NATOon liittyminen.
On kuitenkin syytä muistaa, että me suomalaiset puolustamme maatamme ensisijaisesti itse. Tämän vuoksi on tärkeää, että meillä on korkea maanpuolustustahto, yleinen asevelvollisuus sekä huolehdimme puolustusvoimien riittävistä resursseista. Itä-Suomen elinvoiman vahvistamiseksi tärkeäksi perusteeksi on noussut turvallisuuspolitiikka. On hyvin sanottu, että asuttu raja on turvallisin raja. Tästä jatkan, ettei ole kysymys pelkästään rajakuntien asutuksesta, joka toki sekin on aivan välttämätöntä, vaan on kysymys laajemmin koko Itä-Suomesta. Isommasta perspektiivistä katsoen on nähtävä, että koko itäinen Suomi aina Kymenlaaksosta molempien Karjaloiden ja molempien Savojen kautta Kainuuseen ja itäiseen Lappiin on uudessa turvallisuuspoliittisessa tilanteessa koko Suomen, Euroopan unionin ja Naton eturintamaa suhteessa Venäjään. Itä-Suomella on siis aluettaan ja väestömääränsä suurempi merkitys koko Suomen turvallisuuden, huoltovarmuuden ja menestyksen kannalta. Ja taas, jo aiemmin karjalaisen sitaattia mukaillen, minä tiivistäisin sen tänä päivänä seuraavalla tavalla. Meillä ei kerta kaikkiaan ole varaa istua kädet ristissä katsomassa, miten Itä-Suomi tyhjenee ja näivettyy. Tällaista antaa mennä kehitystä ei voida puolustaa millään tavoin. Nyt tarvitaan laajaa yhteiskunnallista näkemystä ja ymmärrystä ja poliittista mielikuvitusta, miten vahvistetaan Itä-Suomen elinvoimaa. Arvoisat kuulijat, tässä levottomassa ja monimutkaisessa maailmassa on tärkeää, että nostamme esille asioita, jotka antavat meille mielen rauhaa, yhdistävät meitä ja tuovat meille iloa ja näköaloja huomiseen. Me suomalaiset olemme selviytyjä kansaa. Tähän perustuen maamme on tänään itsenäinen, suvereeni valtio ja vietämme reilun kuukauden päästä itsenäisyyspäivää. Emme olisi tässä kekrijuhlassa ilman aiempien sukupolvien kovaa ja tinkimätöntä työtä perheiden elannon ja tämän maan rakentamiseksi yhdeksi maailman menestyneimmistä maista. Miten tämä kaikki on ollut mahdollista? Suomalainen ihme on syntynyt kansakunnan tahdosta olla itsenäinen valtio Itämeren yläpuolella Ruotsin ja Venäjän välissä. Oma kieli, oma kulttuuri, luja usko työhön ja maahan ovat tehneet meistä sen, mitä me nyt olemme. Suomalaisuuteen aina kuulunut vahva usko maahan. Tämä näkyy myös meidän rikkaassa sananlaskuperinteessä, ja ehkä teillekin on nämä kaksi seuraavaa sananlaskua tuttuja. Ensinnäkin, maa ei petä. Tämä tarkoittaa ennen kaikkea sitä, että mitä tahansa teet viljelyksen hyväksi, se tuottaa aina lopulta runsaan sadon jälkikasvun nautittavaksi. Toinen sananlasku sanoo, maa painaa parrelleen. Tämä tarkoittaa sitä, että kunkin on pärjätäkseen sopeuduttava aiempien sukupolvien työhön. Maa opettaa jokaista. Suomessa ei ole koskaan ollut maaorjuutta. Sen sijaan talonpoikaisuus on ollut ja on edelleen osa suomalaista identiteettiä ja kansallista kulttuuriperintöä. Voi olla, että tänä päivänä emme aina edes tiedosta, mitkä nykyajan asiat, tavat, juhlat tai ruokapöydän antimet juontavat talonpoikaiskulttuuriin. Talonpoikaisuuden keskeisin arvo on työ. Se tarkoittaa sitä, että tärkeät asiat voidaan saavuttaa vain ahkeruudella ja kovalla työllä. Talonpoikaisuuden ominaispiirteitä ovat konstailemattomuus, eli yksinkertaisuus, käytännöllisyys, ylisukupolvisuus ja yhteisöllisyys. Suomalaisen talonpoikaisuuden yksi tärkeimpiä elementtejä on tasapainoinen luontosuhde. Luonto on koettu yhteistyökumppaniksi ja 4 vuoden aikaa annetuksi olosuhteeksi, joka antaa puitteet kaikille työlle ja toiminnalle, olipa kyse maa- tai metsätöistä, kalastuksesta, metsästyksestä, marjastuksesta tai harrastuksesta. Viittasin jo tuossa aiemmin talonpoikaisuuden näkymiseen nykypäivässä. Ainakin talkooperinne, juhlapäivien vietto ja satokauden ruokalistat juontavat juurensa talonpoikaisuuteen.
Uskaltaisin arvella, että myös suomalaisten innokkuudella kesämökkeihin ja vapaa-ajan asuntoihin järvien rannoilla on oma yhteytensä talonpoikaisuuteen ja kutsumukseen vesien ja metsien ääreen. Meidän monien juuret ovat edelleen maaseudulla, ja metsät, pellot ja vedet vetävät puoleensa kaupunkielämän vastapainoksi. Nykypäivän talonpoikaisyhteyksiä löytyy myös ruokakulttuurista. Esimerkiksi juuresten yhä laajempi käyttö lounas- ja pitopöydissä, juureen tehty leipä, itäsuomalainen kukkoperinne, Savossa siis kalakukot, jopa brändinä, ovat osaltaan vanhaa talonpoikaista ruokakulttuuria. Minä kun tulen tuosta parin sadan kilometrin päästä Joensuusta, niin voin sanoa, että siellä taas syödään erityisesti lanttukukkoa ja myös lihakukkoa. Minun pojallani oli viikko sitten vieraana poikaporukka Helsingin yliopistosta, opiskelukavereita, ja mukana oli myös portugalilainen Pedro. Ja Pedro totesi koko mökki viikonlopusta, että well organized. Mutta lihakukko oli se, joka Pedroa innosti kovasti. Ja lihakukkohan on, jos nyt ei ihan kaikki tiedä, niin aikanaan lihakukkoa laitettiin matkaan, kun miehet lähti metsätöihin. Ja siinä samassa paketissa oli lihaa ja leivät. Eli aika tuhtia evästä. Suositan teillekin, jos nälkä huikoo, niin lihakukosta kyllä huikominen lähtee pois. Hyvät ystävät, suomalainen juhlapäiväperinne on ominta kene ja vuotuiseen ajankiertoon on liittynyt paljon erilaisia juhlia. Kirjassaan työ- ja ilonpito akateemikko Kustaa Vilkuna on käsitellyt talonpoikaiskulttuuriin liittyviä vuoden kierron juhlapäiviä, myös tänään vietettävää kekrijuhlaa. Kekri eli köyri on ikivanha sadonkorjun päättöjuhla, jota aiemmin vietettiin suurempien työjaksojen juhlana, ja sen ajankohta vaihteli töiden loppuun saattamisen ja säiden mukaan. Vasta 1800-luvulta lähtien tätä on vietetty tässä marraskuun alussa pyhäinpäivän yhteydessä. Kekriä on vietetty erityisesti Itä-Suomessa syksyn huippukohtana. On myös nähty ja nähdään, että aiemmista kekriperinteistä monet asiat ovat siirtyneet meidän jouluviettoperinteeseen. Kekripukki, joulupukki, kekriporsas, jouluporsas ja sitä rata. Tänä päivänä kekrijuhlia vietetään niin maaseudulla kuin kaupungissa. Esimerkiksi Joensuussa kalevalaiset naiset ovat viettivät jo viikko sitten kekrilounasta ja eilen oli kekritapahtuma. Ja nyt kun mä katsoin vähän uutisia aamulla, niin Joensuussa vietetään tänä viikonloppuna kekrifestiä. Eli tietyllä tavalla ajattelen, että kekriperinne halutaan ottaa myös kaupunkipaikoissa enemmän esille. Kekrin huomiointi kertoo osaltaan halustamme kunnioittaa ja elvyttää vuosisataisia talonpoikaisia perinteitä. Yhteinen perinne aina yhdistää, se ei erota. Tällaisia kokemuksia tässä päivässä tarvitaan yhä enemmän. Talonpoikaisuuden yksi tärkeä ominaispiirre oli se yhteisöllisyys. Tehdään yhdessä, ollaan yhdessä, ilman tärkeilyä ja pakottamista. Hyvät kuulijat, tulin aika hyvälle tuulelle, kun kävin katsomassa Sonkajärven kunnan kotisivuilta Sonkajärven kasvot videolla. Siinä yhdessä tekeminen vaikutti aidolta ja kunnan kaunis luonto pääsi oikeuksiinsa. Minulle erityisplussaa oli, että sieltä löytyy kolme tuttua ihmistä, Vatasen Jussi, Honkalan Leila ja Kainulaisen Pentti. Jokainen meistä tunnistaa aidon yhteisöllisyyden. Siihen yleensä haluamme mennä mukaan. Yhteisöllisyys syntyy vain ihmisistä, ihmisten halusta tehdä yhdessä, olla yhdessä. Näillä sanoilla haluan toivottaa teille jokaiselle ja teidän läheisille erittäin hyvää kekrivietoa ja pyhäinpäivää. Hyvää syksyä. Seuraavaksi kuulemme tähän juhlaan valmistellun improvisaatiosävellyksen. Tämä improvisaatiosävellys koostuu neljästä lyhyestä luonnoksenomaisesta välähdyksestä. Ensimmäinen osa on eräänlainen johdanto. Toisessa osassa aloitan sen soittamalla flyykelin sisältä kieliä.
tuttua kansanlaulua, Minun kultani, josta on myös tämä laulu täällä Pohjantähden alla. Kolmas osa on eräänlainen surumielinen kehtolaulu, ja ehkä tähän tilaisuuteen sopivasti viimeinen osa improvisoin siihen jotain toivosta.
Hyvä kekkelijuhlaväki, olemme viettäneet Sonkajärven kekkelijuhlaa teemoilla perinteitä, aluekehitystä ja yhteisöllisyyttä yhdessä juhlien. Tuossa alussa ministeri Kääriäinen toi hyvin esille sen, miten tämä aluekehitys on lähtenyt liikkeelle ja Anu Vehviläinen juhlapuheessaan toi hienosti esille, miten sitten niin perinteet ja mikä on perinteiden merkitys myös tässä nykypäivässä. Ja hän toi myös esille sen, että miten aikanaan on tartuttu asioihin, kun on nähty, että kehitys ei ole mennyt siihen suuntaan koko maassa kuin on toivottu. Taina Laitinen omassa puheenvuorossaan toi sitten tätä yhteisöllisyyttä. Eli mikä merkitys myös sillä yhteisöllisyydellä, myös tällaisella yhdessäololla on meille kaikille. Kulttuuri on tärkeää. Musiikki, jota Petri Hellänen on meille tänään esittänyt, lukeminen, kaikki kulttuuririento. Mutta hyvät kuulijat, tuossa äsken todettiin, että jotain tarvitsisi tehdä. Ja minä vielä luen teille muistutukseksi, koska on hyvä, että asioita vähän kerrataankin. Karjalainen nimittäin silloin vuonna 1963 sanoi tosiaan, että on muistettava, ettei tämä suomalainen yhteiskunta ole mikään liikeyritys, vaan elävien ja tuntevien ihmisten yhteiskunta, jossa ihmisillä, ei vähiten nuorisolla, on oltava toivoa paremmasta tulevaisuudesta sellaisissakin osissa maatamme, mitkä eivät maantieteellisten tai muiden seikkojen vuoksi ole puhtaasti taloudellisesti katsoen edullisessa asemassa. Niin, vaikkei suomalainen yhteiskunta ole liikeyritys, niin meidän täytyy kuitenkin niin omalta osaltamme pidettävä huolta siitä, että Ylä-Savo ja koko Itä-Suomi on kuitenkin kilpailukykyinen tässä kansainvälisessä globaalissa maailmassa. Meillä oli lokakuussa tuolla eduskunnan pikkuparlamentissa pienimuotoinen seminaari, johon oli kutsuttu kansanedustajia, ministereitä ja sidosryhmiä. Siinä otettiin esille Ylä-Savon tilanne ja se, miten täällä Ylä-Savossa on toimittu, aiotaan toimia. Ja ajatus oli, että slogan menisi jotenkin niin, että menestyvä Suomi tarvitsee vahvaa Ylä-Savoa. Voi sanoa, että menestyvä Suomi tarvitsee vahvaa Itä-Suomea. Me olemme vahva alue. Ylä-Savossa on siinä suhteessa hyvä tilanne, että meillä on erittäin monipuolinen elinkeinorakenne, on konepajateollisuutta, elintarviketeollisuutta, on vahvaa maataloutta, metsätaloutta, on jonkin verran matkailua ja elektroniikkateollisuutta. Eli emme ole yhden toimialan varassa, vaan on monipuolinen pohja. Ja se tietysti on vahvuus ja tasaa näitä
suhdannevaihteluita. Mutta meidän on pidettävä huolta, että pysymme vahvana ja kehitymme. Minä poimin äskeisistä puheenvuoroista joitakin sanontoja, jotka on hyvä ehkä kerrata vielä. Ennen oli yksinkertaisempaa. Se on aivan totta. Eli maailma monimutkaistuu, kaikki monimutkaistuu. Mutta siinäkin tietysti pitää pysyä mukana. Mutta me voisimme myös hieman yksinkertaistaa myös elämäämme. Ja ihan kaikessa ei tietenkään tarvitse juosta mukana. Mutta vaikka ennen oli yksinkertaisempaa, ei välttämättä ehkä kaikki ollut paremmin. On kiistaton tosiasia se, että tänä päivänä hyvinvointi, ihmisten onnellisuus kuitenkin on paremmalla tasolla. Siitä huolimatta, että meillä on näitä kaiken näköisiä mobiilihärpäkkeitä koko ajan häiritsemässä ympärillä. Sitten oli tämmöinen työ, toive ja turva. Ja siinä on tietysti kolme sellaista sanaa, jotka ovat äärettömän tärkeitä. Työtä pitää olla, pitää olla toivoa myös. Ja pitää olla myös turvaa. Ja siitä pääsemme siihen, että olemme täällä turvaamassa myös Suomea. Minä uskon siihen, että todellakin, niin kuin on täälläkin todettu, asuttu raja on turvallisin raja. Se pitää aivan taatusti paikkansa, ja tämä on asia, joka tietysti pitäisi kaikkien päättäjien huomioida. Meillä on täällä suuria mahdollisuuksia, vaikkapa vihreän siirtymän kannalta. Meillä on erittäin suuri osuus Suomen huoltovarmuudesta, turvallisuudesta sitä kautta. Ja meillä on täällä erittäin paljon yrityksiä, jotka ovat välttämättömiä tämän yhteiskunnan toiminnan kannalta. Eli meillä on niitä edellytyksiä, kun yhdessä ne edellytykset hyvin käytämme. Ja se vaatii tietysti sitä työtä, uskoa parempaan ja pitkäjänteisyyttä. Se on yksi asia, mikä tänä päivänä korostuu. Täällä sanottiin, että henkinen resilienssi. Se on sitä, että ei hätkähdetä ihan joka asiasta, vaan katse on kirkkaasti eteenpäin päämäärää kohti. Hyvät ystävät, kiitoksia puhujille hienoista ja ajatuksia antavista puheenvuoroista. Kiitoksia Petri Herraselle, meidän musiikki Annista. Ja erityinen kiitos teille, hyvä yleisö, jotka tulitte tänne yhteiseen kekrijuhlaan. Tähän lopuksi minä pyydän tuolta Eeva Keräsen kirjojen kanssa, ole hyvä. Me haluamme antaa teille Sonkajärven 100-vuotisjuhlakirjan. Siinä kirjassa kuvataan kyllä minusta hyvin se, että on sitä ennenkin tiukkaa ollut. Sonkajärven kunta kuin aloitti vuonna 2022.
Jos tänä päivänä välillä valitetaan, että kunnalta on rahat loppu, niin vuonna 2022 Sonkerven kunta aloitti kokonaan vailla rahavaroja. Eli on sitä pahemmastakin selvitty. Samoin siinä kerrotaan kyllä hyvin, mitä tarkoitti todellakin lama, eikä se ollut mikään 90-luvun lama, vaan 30-luvun lama, jolloin sosiaaliturva oli heikkoa. Samoin se kertoo sotavuodet, nousukauden, ja se kertoo myös sitten, mistä tänäänkin puhuttiin, sen 60-luvun kovan murroksen ja Ruotsiin, Etelä-Suomeen muuton, ja kuitenkin eteenpäin katsotaan. Ja siihen minä haluan päättää, että katsomme eteenpäin ja uskomme huomiseen. Ja nyt kiitoksia. Kiitos. Ja kiitoksia uudesta näkemyksestä. Ja sitten kiitoksia loistavasta musiikista. Kiitoksia teille. Ja nyt oikein hyvää pyhäinpäivän jatkoa. Ja kiitoksia osallistumisesta tähän Sonkerven kekriin.